Sponsorointi on monelle urheilijalle vaikeaa. Kenelle pitäisi lähettää viesti? Mitä yritykselle kannattaa tarjota? Ja miten omasta urheilusta tehdään yritykselle kiinnostava yhteistyömahdollisuus? Sponssipolku on 5 vaiheen malli, joka auttaa urheilijaa etenemään nollasta kohti ammattimaisia sponsorointikumppanuuksia. Se ei perustu sattumaan, vaan selkeään etenemiseen. Ensin rakennetaan perusta, sitten arvo, sitten kohdennetaan, otetaan yhteyttä ja lopulta ylläpidetään kumppanuuksia. Ensimmäinen vaihe on perusta. Tässä urheilija rakentaa sponsorointivalmiin profiilin. Yrityksen pitää ymmärtää nopeasti, kuka urheilija on, mitä hän tavoittelee, millaisia arvoja hän edustaa ja millainen yleisö tai näkyvyys hänen ympärillään on. Toinen vaihe on arvolupaus. Tässä ajattelu muuttuu. Kyse ei ole vain tukipyynnöstä tai lahjoituksesta. Urheilija sanoittaa, mitä yritys saa yhteistyöstä. Esimerkiksi näkyvyyttä, sisältöä, paikallista tarinaa, arvoihin sopivaa kumppanuutta tai yhteyttä tiettyyn kohderyhmään. Kolmas vaihe on kohdentaminen. Kaikille ei kannata lähettää samaa viestiä. Sponssipolku auttaa miettimään, mitkä yritykset sopivat juuri tämän urheilijan lajiin, arvoihin, sijaintiin, yleisöön ja tavoitteisiin. Neljäs vaihe on yhteydenotto. Tässä urheilija tekee ammattimaisen, selkeän ja kohdennetun viestin. Tavoitteena ei ole lähettää massapostia, vaan näyttää yritykselle, miksi juuri tämä yhteistyö voisi olla kiinnostava ja hyödyllinen. 5. vaihe on kumppanuus. Kun yhteistyö syntyy, työ ei lopu siihen. Sovitut vastineet pitää toteuttaa. Tuloksista kannattaa raportoida ja suhdetta tulee hoitaa myös kampanjoiden välillä. Näin yksittäinen sponsorointi voi kasvaa pitkäaikaiseksi kumppanuudeksi. Sponssipolku tekee sponsoroinnista ymmärrettävän ja toistettavan prosessin. Urheilija tietää, mitä tehdä seuraavaksi. Yritys näkee selkeämmin, mitä yhteistyö tarkoittaa. Ja sponsorointi muuttuu hakuammunnasta järjestelmälliseksi kumppanuuksien rakentamiseksi. Sponssipörssi rakentaa uuden aikakauden urheilusponsorointia. Askel kerrallaan.